Tervetuloa taas tänne Tampereen Tullikamarille. Kevään ensimmäisen Q-klubin vieraana on kaikkien suomalaisten suursuosion saavuttanut karjalainen mieskansalauluyhtye Kärttynä. Ja kappaleena on tietysti jo kolmatta viikkoa listojen kärjessä oleva vanha kivennapalainen vitutuslaulu. Olkaa hyvä Kärttynän pojat. Huomulla pitäis töihin mennä, vaan enpä taida jaksaa. Huomulla pitäis töihin mennä, vaan enpä taida jaksaa. Nyt pian täyteen maksaa, mitä maksaa. Nyt pian täyteen maksaa, mitä maksaa. Täs sitä tullo sellainen joukko, jota suru painaa. Täs sitä tullo sellainen joukko, jota suru painaa. Vielä jos tullo pahempi olo, niin kohta olen vainaa. Vielä jos tullo pahempi olo, niin kohta olen vainaa. Niin, tuos mua höynäytettiin. Ja, kyllä mä viituttaa. Missä ne naiset silloin luura, kun köyriä tekkö mieli? Missä ne naiset silloin luura, kun köyriä tekkö mieli? Suotana perkele helvetin juhata ja vittoo jumalauta. Suotana perkele helvetin.